ja osu. Oletko, että kun perse sitten ennen kytänyt viikkotolkulla sinä norsun perseen reunaan? Miten mä oon tehnyt mun TikTokit? Ensimmäistä mä teen puhelimella. Mulla ei ole mitään ajoa, mitä mä teen. Joitakin ohjevideoita yritin katsoa netistä. Mutta se on aivan järjetön se maailma, kun sä menet sinne penkomaan nettiin. Teen näin, teen noin, älä tee näin. Tämmöisellä boomerilla on jaksamista tai aikaa semmoisen. Niin mä oon vetänyt vähän fiilispohjalta aika paljon. Kokeilu, mikä toimii, mikä ei. Saanut jotenkin tosi hyviä palautteita, miten kannattaa tehdä. Mutta se, mitä mä pidän koko ajan lähtökohtana tänne mun sisällölle, on se, että mä teen mitä mä itse haluan. Mulla tulee joku idea, mä näen jonkun, tulee mieleen joku vanha sketsi. Mä oon pelaillut, klippaillut sieltä täältä tuolta talteen tavaraa. Mulla on omissa kansioissaan ne videot ja peliklipit. Ja sitten mä vaan sotken ne. Ja se on siinä. Mutta se, mitä mä painotan, on se, että tämä ei ole edelleenkään mikään semmoinen video, että näin sun pitää tehdä, tämä on paras tapa, näin ammattilaiset tekee. Ei, tää on se, miten mä teen. Mä en muuten osaa. CapCut. Mä käytän sitä. Mä kokeilin käyttää DaVinciä, mutta en saatana osaan. Sen takia CapCut. Se on just sopiva. Mulle. Teille voi olla joku muu. Esimerkiksi DaVinci. Mutta mulle riittää tää. Ja miten tää lähdetään soveltaa? Hei muuta kuin peliklipit tuohon, huumoripätkän väliin. Etsitään peliklipistä sopiva kohta tuosta noin. Ja sitten etsitään silleen vastaava, semmonen mukava hassunhauska kohta huumoriklipistä. Rauhoitu! Ei karhukaan riehu koko aikaa, ne vetää välillä puolukoita. Ja se löytyy sieltä. Sitten vaan splitataan, heitään se tuohon persiiseen, leikataan peliklippi sopivaksi. Munat tonttia ollaan vaan ja hengailla. Eli ylimääräistä pois. Tuosta noin what? Ja siinä on ensimmäinen pätkä. Karhukaan riehu koko aikaa. No, valmis. Sitten muille klipeille sama homma. Peliklippi ja huumoriklippi. Ja raakaa leikkausta ilman mitään transitiota. Ja tuosta väännetään vielä sopivaksi TikTokia sortseihin tuo kuvasuhde. Ja katsotaan tuosta koko. Se on sweet spotti on 315-316%. Se läppäsee sen noin koko näytölle. Se on venytetty noin. Ja se on siinä. Sitten näille tehdään samaa homma. Manuaalisesti monesti venyttelen vaan noin sopivaksi. No monesti tässä väärä soluutio kärsii vanhoja pätkiä, minkä sille mahtaa. Ei mitään. Full send. Tämmöistä raakaversiosta on hyvä lähteä liikkeelle. Ei sen tarvi olla mitään älytöntä. Munat tonttia ollaan vaan ja hengailla. Ei karhukaan riehu koko aikaa, ne vetää välillä puolukoita, tajuutsä? Juuri näin! Ammuko huti? Ammo. Ei tästä pojat jumalauta tule yhtään mitään. Down. Oi vittu ja osu. Luuletko, että kun perse sitten ennen kytänyt viikkotolkulla sinä norsun perseen reunaan, niin luuletko, että se olisi tiennyt, että se jonain päivänä lentää siitä helvettiin? Kun se norsu pieräsi. Ei, tämmöistä sitä on aloiteltu ja tästä lähdetään pikkulia soveltaa. Jos haluat tarkempaa video, tilaa, heitä kommentti. Kiitti.